Päivän ajatus Sari Niinistö, Häme. Poliitikot toimivat arvomaailmansa pohjalta. Kaikkia tulevia päätöksiä ei voi etukäteen tietää eikä ennakoida. Tärkeintä äänestäjän kannalta on tietää, millainen arvomaailma päättäjällä on ja voiko häneen luottaa. Vastuullinen politiikan tekijä ei lupaa hoitaa vain yksittäisiä asioita tai ainoastaan tiettyjen ihmisryhmien asioita. Politiikassa tarvitaan kokonaisnäkemystä ja kykyä katsoa asioita yhteisen hyvän näkökulmasta. Hyvä kansanedustaja on rohkea, motivoitunut ja asioihin perehtyvä. Hän on valmis laittamaan itsensä likoon yhteisten asioiden puolesta. Taloudellisen tilanteen kiristyessä on entistä tärkeämpää miettiä, millaiset arvot päättäjiä ja päätöksiä ohjaavat. Rehellisyydellä on nimi Sari Niinistö, Häme.